Tänään pelataankin kuulka semmoista peliä, että oksat pois. Tää on jotain liian hienoa. Tää on paras 3D-platformer ikinä, tietenks. Super Mario 64, more like Super Pasta 64, persesenites pyroja ja crashies kanssa. Mikä vittu on Hat in Time? Tää näyttää jotakin puhelinpeliltä. Jack ja Dexter, hyvä vitsi. Sly Cooper. No okei, Sly Cooper voi jäädä, I love you. Mutta tänään me pelataan näiden kaikkien kuningasta. No niin, nyt päästään asian ytimeen. Nyt lähtee, kuulkaa pojat. Tämä on liian hieno peli teidän omaks hyväksenne. Joo? Hienoakin alkuintrot. Ja Kazooie! Soittaa tommoista vitun pilliä, se ei todellakaan ole Kazoo, mikä sillä on suussa, mutta se pitää Kazoo ääntä, joten sovitaan vaikka niin. Bändi koossa. Ja mä missään muussa vaiheessa ikinä näin näitä soittimia soita, paitsi tässä alkuintrossa. Vaikka ne on nimetty näiden soittimien mukaan nämä hahmot. Mä näitä Hidden Talents. Kyllä, no niin! Oh yeah, Banjo-Kazooie, 98 Nintendo Rare Gameplay Rare. Lähdetäänpä sitten. Jahuu! Jihaa. Ja tarinamme alkaa palikkamaasta kesällä kerran. Legolandia. Ja mystisestä tornista meiltä löytyy tunneli. Shrek! Josta löytyy ovi. Josta löytyy epämääräinen vihreä mörkö! Shrek! Niin, what thing got to bite the bench? Who is the nicest looking bench? No, grunttuhan se on, ja ihan helvetin nätin näköinen on. Joo, no ihan oikeassa olet, ja ylpeä olen! Ja... Vittu, riimittely on vaikeeta improna! No niin, mutta olis yksi tyttö. Mitä sä sanoit? Ei voi olla totta! Minä olen maailman kaunein! No, kato, se on semmonen tooty, se on semmonen pikkunen ja se on kaunis. Wow. Pedofiilin kattila! Ei! Ootti hullu! Minua kaunimpaa ei ole! No mä luulen, että... hakataan pedofiilin kattilaa! Oikein sillä. Aivan oikein. Joo, minä näytän kaikille! No niin. Heti alkaa niinku mainiosti tämä, ja täällähän tämä... Ei yhtään ole niinku paha eteinen toi noidan leiri tuolla taustalla. Kaunis päivä täällä, ja siellä tulee tsekkiläinen animaatiomyyrä. Ai, heippa tuuti! Mitä sä meinaat tehdä tänään? Ja kun mun iso läski veljeni herää, niin sitten me mennään seikkailulle. Ja tässä on meidän päähenkilömme, joka tarinan alun aikana ei muuta tee kuin nukkuu. Ja siinä on hänen vittuileva lintunsa. No ei nyt herätys, minäkin haluan seikkailulle. No niin. Jos tuut haluaa olla kauniimpi kuin minä, niin minä pöllin sen ulkomuodot ja minusta tulee nätti ja hänestä tulee romaa. Onko tuo sun veljes tuolla noin? Missä herran myyre? En minä näe häntä. No tuolla noin, taivaalla. Miten vitusta ette ole ikinä ennen huomannut, että tuolla tommonen helvetin pahaenteinen hullun noidan niinku tukikohto teidän naapurilla? Te asutte täällä. Päästä irti sinä rumaan, eukko! Don't scratch and bite my little bear, you also need bigger underwear! Oi ei, se nappasi hänet joku! Auttakaa! Banjo ei muuta tee kuin nukkuu. Herättäis nyt läski. Perus naapurusta. Niinpä. Mitä sinä haluat, Kazooie? Mä mennään pihalle, nyt on ongelmia.
Harmi, että sä et Kazooie osaa lähteä sitä repusta ja hoitaa itse asioita. Se olisikin ollut twisti, että toi Banjo olisi vaan ollut se noita ja lentänyt sieltä. Niin olis. Mutta kattokaa nyt, heti kun tästä ovesta mennään ulos, niin ensimmäisenä näkyy tuo vittu vastapäätä, toi vittu noidan leiri, Gruntun leiri, niin vittu, miten te ette ole ennen huomannut, kun te asutte täällä? Ja no niin, tässä on meidän ystävämme Bottles, eli pullo. Ja hän on myyrä. Minä olen Banjo ja tässä on minun kaveri Kazooie. Onpa siinä hölmön näköinen kaveri Banjo, osaako se puhua? Parempi kuin sinä se kyppylasimies! Mitä ääniä täällä kuului? Missä tuuti on? Varmaan noita kuntilta pöllisen taivaalta. Rauhoitu noitte, nyt mä otan takaisin. Minne se meni? Minneköhän se mahtoi mennä? Missäköhän se voisi olla? Osaatteko arvata, missä se on? Tää on hyvä seikkailija Dora. Minnehän oikein meni? Osaatko sanoa? Ei, niitä ei voi syyttää. Kato, piiltoitäisyys. 98 tuli tää peli, ja tässä on mahdollisuus skipata tutoriaali. Oikeesti. Vittu hienoa, mutta koska minä haluan näyttää tätä, niin minä... Mä näytän nämä tutoriaalit. No niin! Pullo! Vittu, no niin pullo! Oot sinä kututa. Herran taas, ihmiset, minä olen pullo ja tänään minä opetan teille kamerakontrollit. Tämä tässä on extra honeycomb piece. Näitä pitää kerätä. Ja tässä pelissä kaikki puhuu ja on sen tietty. Ja vaan nämä meidän keräilyesineet puhuu meille. Aika häiritsevä. No niin, ja sitten... Haluat kuppia uimaan? Kuppa, se olisikin noin helppoa. Kattokaa, näillä kivilläkin on silmät. Ja me tapetaan ne. Brutaalisti murhataan noin. Olen näillä nyt kauan kivenä ja nyt joku ääliö tulee tappaa. Ja kun me tapetaan ne kaikki, me saadaan vielä yksi. Noita saadaan ne täältä aloitusmaailmasta 6 heti alkuun, niin saadaan heti ekstra elämä. Mä oon kyllä kyseenalaista, että etkö me pelata pahiksella, kun tähän oikeesti kidnappaa eläviä olentoja ja tappaa niitä. Joo. Se siitä pasifismista. Ja kerätään täältä nopeasti nää kaikki itemit ja sitten lähdetään tonne vasta pelastamaan. Vasta sitten lähdetään pelastamaan meidän pikkusiskoa, kun me ollaan kaikki collectablet löydetty. Suuri, mun piti kerätä vähän noita kaikkia juttuja. Ei mitään hätää varmaan. Ai! Ja sitten siinä noin! Ja sitten täällä vesiputauksen takana löytyy... Extra Life, ja sekin puhuu meille. Oi, mitä vittua! Olen ylimääräinen elämä, pidä minusta huolta. Se on pulassa, kun me kuole. Minä pysyn siis nulle... No niin, ja siellä on parkkana! Jaha! Meidän kohteen, me menemme ja murhaamme sen. Noin. Ja tämä on huono liike, koska sä voit tehdä se vaan paikallaan ja se on tämmönen paska, eikä se tee yhtään vahinkoa. Tämmönen ala-aste huitominen. Kännilyönti. Ei! Tapaa se! Tapaa se! Nyt vasta mennään pelastamaan meidän pikkusiskoamme. Jota ei sitten tämän koommin nähdä enää kertaakaan tässä pelissä, niin se vaan katoaa täysin tämän pelin jälkeen. Eli lainausmerkeissä pelastetaan. Ne on aivan. Päästetään tuskista. Et sinä et voi olla kaunein, eikä tämä noitakaan. Ei me niinku oikeesti tuutin takia tätä reissua tehdä. Me tehdään vaan sen takia, että Gruntilta ei voisi olla kaunis. Ei meitä tuuti kiinnosta yhtään. Hyvää työtä, nyt voitte mennä noidan luokse. Ai, sinne vaan pääsee. Joo, sinne vaan pääsee. Ei oo niinku mitään vartiointia tai mitä, tästä voi vaan mennä sisään. Ja nää on vaan ivissi ollut niin laiskoja, että ne ei oo kertaakaan edes halunnut tulla niinku tutkimaan ne naapureita tai mitään, kun... Ei täällä laaksossa ole yhtään mitään muuta kuin tuo Banjon talo tuolla ja tämä helvetillinen leiri tässä, niin... Joo, mennäänpä sisään. Rikkaat ja köyhät. Ja sitten sillä välin... Laserteknologiaa. En ole tiedemies, vaan noita. No hän on vähän molempia. Päästä irti sinä läski, paska!
Veljeni tulee potki sun perseen! Ei se uskalla! Minun toki kohdassa... Okei, Yoshi tässä. Ei se ole Yoshi. Epämääräisiä vihreitä mörköjä. Ja sitä, tässä pelissä spoiler, tässä on myös suokenttä. Että... Tästä voidaan päätellä monia asioita. No niin, ja heti kun päästään sisälle, niin ensimmäisenä tulee kaunis taulu meitä vastaan. Kaunis. Ei yhtä itsekäs. No ei. Tämä suurin osa tästä pelistä tullaan viettämään täällä Gruntildan baseissa. Ei, se olen minä, herra Chiki! Ja tämä on meidän pääkollektable Chiki, niitä etsitään. Niitä pitää saada 100 tässä pelissä. Tyyppi vaan söi se. Joo, Mika Suvi syö kaiken. Sori vaan, mun pitää tehdä 100 sen palapeli. En mä ehdin vielä pelastaa sua. Sori vaan. No niin, sitten me etsitään aina taulu, mistä puuttuu palanen, ja me laitetaan nuo Chikit sinne, ja sillä avautuu uusia worldeja. No niin! Loistavan musiikin saattelemana pääsemme heti tänne. Ja tämän pelin tarkoitus, meidän pitää kerätä kaikki mikä näkyy. Kaikki mahdollinen juttu pitää kollektata. Ensinnäkin täällä on noteja, nuotteja, ja nekin puhuu meille. Minä olen nuotti, meitä on 100 maailmassa. Kerää meitä, niin saat nuottiovia, eli näitä pitää kerätä, että pääsee eteenpäin tuolla Gruntildan luolassa. Punaista saa elämää. Tämä on Mumbo Tokeni, jota käytetään taikaan, ja Mumbo tavataan ihan pian. Ja tämä on Chincho. Chincho! Ja ne on jotain tommosia ihmeen pikkupaskoja, joita on 5, ja kun niitä kerää kaikki, niin niistä saa Chikin. Appelsiinipuutikku ja manikyyriä varten. Ja... Paskia! Heitä nyt tähän se! Ai! Noin! Se menee siihen. Ja sitten vielä tänne. Ei tarvita ruudin keksijää ymmärtämään, että mitä tällaisia niinku pikkupusleja kun tekee, niin mistä niitä chikyjä oikein saa. Täältä appelsiini vitun paskiainen! Onneksi me päästään tappamaan tuo ihan pian. Yes. Appelsiinikin puhuu meille. En oo oikein näytä appelsiineilta. No ne on aika isoja, ne on semmoinen kurvitsoita. Mangoja. Ja... Mitä se vaan imi sen sisään? Pikku apina oli niin painava, että se piti alla tota koko saatana platformia. Ei ihme, että se imassa ihteensä. Täällä on munia. Me ollaan munia, joo. Ja nyt... Mitä nää oikeesti pystyy niinku hyvin mieliin syömään, kun kaikki on elämää? Niinku vittu... Paitsi noin apina. Kaikilla ruuvillakin on vittu tommoset silmät ja ne puhuu, niin... Auringonvalolla ja ilmalla, kun nää ellä. Nyt me opitaan ampumaan munia. Kasuvi voi ampua munia joko sen suusta tai sen perseestä. Jaha. Ja 100 munaa voi olla kerralla. No niin. Kasuvi mahtuu 100 munaa kerralla, kyllä. Älä ammu! Noin! Okei, se oli helppo homma. Kuoleman iskusta. Kuoleman isku! Ja se vaan antaa meille selästä vaan pursuvaa seuraava chiki. Ja nyt opitaan talon trotti, joka on samalla hyödyllisin ja ärsyttävin liike tässä koko pelissä. Se on hyödyllinen siksi, että sillä pystyy menemään nopeampaa ja sillä pystyy menemään jyrkiä mäkiä tähän tapaan. Näin. Hyödyllistä. Mutta tämä on ärsyttävin siksi, että kun tässä menee, niin Kasui ei voi pitää suutaan kiinni. Koko ajan kun tässä juoksee, niin se pitää tota vittu häätä koko ajan. Joo, että tämä on hyödyllistä ja tätä tullaan käyttämään. Bani on vähän ruumina niin on. Se on hyvin ruumina, hyvin kiinnostuneen näköisenä siruu. No niin, kattokaa tätä. Me vaan hajotetaan tyyppien talot. Talot ja kerätään siitä collectableja. Näin kiva on Banjo, näin kiva ja hupsu kaveri tää on. Ja täältä tulee munia. Ja siellä on joku koti, tapetaan se. Hajottaa mun taloja ja tappaa. Ja viimeinen Chincho on siinä. Jokaisessa kentässä on myöskin honeycomb-biisit, elikkä noi ekstra elämät, niin
Niitä on kaksi joka kentässä, joten nekin pitää vielä hakea. Ja mutta onneksi minä tiedän, missä ne molemmat ovat. Ja se ensimmäinen on tässä näin. Tuolla noin. Ei! Johtakaa äskeinen. Sitten tästä tuppula hyppy. MLG Epic. Taisten ei voi! Tästä näin. Noin. Ja tässä on Faldamakin. Ja tässä on vielä tää helvetin totemi. Joo, juu. Bumbos totempole. Ja sekin pitää hajottaa vielä tässä. Munasuun. Munasuun, aivan oikein. Noin. Toisesta suusta toiseen suuhun. Ja tämä on kusetusta. Jos sä yrität tuhota tän viimeisen, niin silloin sä et saa tätä viimeistä Honeycomb-biisiä, elikkä... Mitä pitää tietää vähän juttuja tässä pelissä, tai... Tai ei tuu kesää! Noin! Ja siitä saa vielä chiki. Ja viimeiset jutut saadaan... tällä meidän ystävämme Mumbon muutoksilla. Mennäpä tänne. No niin, ja nyt päästään näkemään taikoja. No niin! Ja meistä tuli termiitti. No niin. Ja tämän termiitin pointti on se, että tällä pystyy kiipeämään vielä jyrkempiä seiniä. Elikkä me päästään nyt tonne termiittien kämppään sinne vielä tuhoamaan kaikkia. Sitten ollaan valmiita. Me tullaan, tuhotaan kaikki ja jatketaan eteenpäin. Se on tämän pelin pointti. Tullaan, tuhotaan, otetaan kaikki arvokas ja lähdetään pois. Olen protagonisti. Ja sitten sieltä extra life. Ja siitä kielekkeeltä alas. Huipulle niin saadaan viimeinen toki. Ei, chiki. Täällä löytyy hänen siskonsa Pertti. Hello there, young one. Sain Brentilta. Brentilta Schneisser sister. No niin. Joo. Jos sä sanoit, että mä oon se kivempi, niin mä en kyllä usko sua, jos se eka on niin mulla. Okei, ja hän tietää Gruntin kammottavat salaisuudet ja hän kertoo niitä meille. Mulkku. Nämä pitää muistaa, koska nämä hyödyttää meitä. Ja niiden avulla vältetään joskus tulevaisuudessa tulinen kohtalo. Hampaansa harjaa vittu män homejuustomakuisella hampastahanalla, okei. Hän pesee hiuksensa pavuilla, mitä vittua. Ja vaatteet hän saa Shaggy Magin putiikista. Varmaan lapsityövoimaa tehtyjä vaatteita. Tän niinku tyypin naama sitten näkyy joka vitun paikassa täällä paikassa. Huomaa kyllä, että kenenkään tukikohdassa täällä ollaan. Siinä on toinen Wordlin taulu ja se on Treasure Trove Cove, joka on erittäin hieno